Tervetuloa Pelität Sport-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi vierasjoukkueen Sportin voittoon maaliin 1-2 voittomaalikilpailun jälkeen. Otetaan päävalmentajien kommentit ottelusta ensin Sportin Pasi Räsänen. Joo, ensimmäinen erä pelattiin enemmän erikoistilanteita kuin tasakenttäpeliä. Se meni siinä vähän. Toinen erä Pelität oli selkeästi niskan päällä. Sitten kolmas erä vähän herättiin ja vähän saatiin jämäkempää kiekollista peliä ja siinä tarjottiin meille ne tietyt momentumit, mutta ei pystytty käyttämään. Ja sitten loistava tappo tuohon jatkoajan vitoseen ja ennen kaikkea mä olen tyytyväinen, meidän nuori maalivahti pelasi ihan loistoottelun tänään Tuomas Saarella. Ja sitten apuvalmentaja Pajuloma, hieno oivallus laittaa Neslin ampumaan. Ei ainakaan ollut veskareille eikä kenellä skouttausta siitä, että ei ole ampunut noita rankkareita. Ja teki sen, minkä osaa yhden harhautuksen osaa ja sen selkin laadukkaasti. Ja täytyy olla iloinen Neslinin puolesta. Ja kyllä mä tyytyväinen siihen, että saatiin voitto ja saatiin ensimmäinen voitto tämän vuoden puolella. Että tästä on hyvä jatkaa. Huomenna jatketaan kohti Kouvolaa. Mutta paljon pitää petrata ja noin paljon ei voi olla boksissa, että kaverit rankaisee kyllä, jos monta peliä aina koko ajan ollaan yksi erä melkein boksissa, niin ei mitään, tästä jatketaan. Onnittelut vastustajalle. Erittäin hyvä jääkiekkopeli oli. Näitä vartenhan sitä harjoitellaan, tai ne mitä ehditään harjoitella tässä pelirytmissä ja ei oikeastaan jäänyt mitään meidän pelaajilta semmoista tekemättä, mitä ei pyydetty. Kaikkea me lyötiin askiin ja paikkoja oli varsinkin siinä toisessa erässä meillä aika paljonkin ja ei saatu. Ja kolmannessa erässä hyviä kovia tappoja, että mentiin jatkoajalle. Tuo jatkoajan ylivoima 4-3 YV erittäin vähän harjoiteltu, että se on kyllä niin kuin valmennuksen piikkiin menee. Ei siinä. Hyvä lätkäpeli, totta kai. Voittajanahan näistä olisi mukavampi lähteä, mutta kyllähän tässä vastassa on kuitenkin tämän sarjan paras joukkue. Ja erittäin ylpeä on tavasta, miten pelattiin ja miten lyötiin Sportti välissä ahtaallekin täällä. Ja ei siinä. Lähtää huomenna, hypätään bussiin ja pääkaupunkiseudun valoihin ja kohti Vantaata.